Moi kaikki! Tänään on 21. heinäkuuta. Nyt mä oon Ellipsikujalla Olarinssa Espoossa. Mun uusi asunto on kaksiorivitalossa. Se on tässä punaisessa talossa toisessa kerroksessa. Asunnossa on olohuone, makuuhuone, keittiö ja oma piha. Se on tilava ja valoisa. Tähän suuntaan on Espoon keskuspuisto. Joskus mä kävelen uuden naapurin kanssa siellä illalla. Metsässä on rauhallista ja kaunista. Mä tykkään siitä. Asunnon lähellä on myös Olarin asukaspuisto, noin 100 metrin päässä. Se on tähän suuntaan. Tyttö leikki siellä joka päivä. Heinäkuussa voi syödä ilmaista lounasta puistossa joka arkipäivä. Se on tosi kiva paikka. Asunnon vieressä on monta kauppaa. Lidl, Prisma, Kiina-kauppa, S-kauppa ja Iso Omena. Kaikki mitä tarvitsen. Mä käyn Isossa Omenassa kirjastossa usein. Lainaan kirjoja ja teen kotitehtäviä. Mä tykkään mun uudesta asunnosta. Alakerrassa asuu mukavat naapurit. Asunnon lähellä on bussipysäkki ja metroasema. Palvelut ovat lähellä. Uusi elämä alkaa. Ihanaa.